Hei kaikki Interes TV-katsojat. Meiltä tuli Faronista uusi laaja raportti ja tänään keskustelemme asian tiimoilta analyytikko Antti Siltasen kanssa. Moi Antti. Terve. Kertaisitko alkuun vähän Faronista yhtiönä ja sen liiketoimintamallista? No, Faron on lääkekehitysyhtiö ja heillä on kolme lääkekehitysaiheita. Nämä yhteen sitova teema on, on se, että ne liittyy immunipuolustukseen ja tulehdusreaktioon. Ja kärkilääke on selkeästi tämä Bexmarilimab, joka on syöpälääke, ja sitten on kaksi, kaksi muuta aiheita, joiden, joiden merkitys on vähän vähäisempi, ja niiden, niiden aikataulu on pidemmällä tulevaisuudessa. Liiketoimintamalli on lääkekehitystä, eli siinä mennään viranomaisen tarkasti säätelemän prosessin mukaan, missä tehdään potilastutkimuksia lääkkeillä ensin siellä hyvin varhaisessa vaiheessa, missä keskitytään pienellä ihmisjoukolla turvallisuuden osoittamiseen ensin ja annosteluun ja sitten siitä pikkuhiljaa siirretään sitten isompiin, isompiin potilasjoukkoihin ja tehon osoittamiseen sieltä turvallisuudesta vähän painopiste siirtyy tehoon. Eli, eli tuota, toiminta vie paljon rahaa ja sitten kun tämä prosessi on läpikäyty ja jos onnistutaan näyttämään riittävä teho ja turvallisuus, niin sitten sitä kautta on mahdollisuus päästä markkinoille ja sitten kerryttää sitä, sitä niin kuin ison vallihaudan turvin liikevaihtoa ja, ja voittoa. Niin just. No tosiaan Faronin sijoitustarinan ja arvonluonnin perusta on tämä syöpälääke Bexmarilimabi. Niin kertoisitko vähän tästä Varonin tota, tutkimusprosessista, millaisia askeleita siihen kuuluu ja mitä mahdollisesti on vielä odotettavissa tämän kliinisen vaiheen kaksi jälkeen? Joo, siellä on tosiaan tämän Bexmarilimabin puitteissa on kolme tutkimusta. Kaksi näistä tutkimuksesta liittyy kiinteisiin kasvaimiin. Eli siellä on esimerkiksi pään- ja kaulan syöpiä ja, ja muita, muita, syöpätyyppejä. Ja sitten on tämä BEXMAP-tutkimus, joka keskittyy verisyöpiin. Ja, ja siellä puhutaan myelodysplastisesta syndroomasta ja akuutista myeloista leukemiasta. Tämä BEXMAB tämä BEXMAP on nyt selvästi niin kuin se, mihin Faron laittaa, laittaa paukut kuten mainittu, nämä on kalliita tutkimuksia ja, ja, niitä kaikkia on vaikea rahoittaa yhtä aikaa, niin nyt mennään selvästi tämän Vexmap edellä. Siellä on tämä vaihe yksi on nyt ihan, ihan loppuvaiheessa, eli sieltä saadaan nyt tästä alkuvaiheesta saadaan, saadaan sitten vielä uutta, uutta, tietoa tässä ihan lähiviikkoina. Sitten alkaa, on alkamassa tämä vaihe 2 nyt ihan, ihan, lähiaikoina. Ja, ja siinä sitten tämä potilasmäärä hieman laajenee ja siellä keskitytään nyt ensin nimenomaan tähän myelodysplastiseen syndroomaan, koska sieltä on nyt nämä ensimmäisessä vaiheessa nämä kaikkein lupaavimmat tulokset. Tällä mennään nyt niin kuin isoilla paukuilla eteenpäin. se ähm, sieltä tulee tosiaan tästä ykkösvaiheesta vielä, vielä niin kuin tuloksia, kakkosvaihe käynnistyy. Nämä menee aika nopeasti, nämä verisyöpätutkimukset, koska ne on, ne on niin kuin nopeasti annosteltavissa ja sitten suoraan verestä pystytään aika nopeasti mittaamaan ne vasteet. Eli, eli se niin kuin menee näitä kiinteitä kasvaimia vähän nopeammin, nopeammin se tutkimus. luultavasti tästä vaiheesta kakkos, kakkosvaiheesta saadaan jo sitten ensi vuoden aikana todennäköisesti se maaliin. Tai, tai sanotaan, että seurantahan voi jatku pitkäänkin, mutta, mutta, kuitenkin niin kuin merkittävässä määrin tuloksia. Faron tavoittelee sitten, sitten niin kuin myyntiluvan hakemista tämän vaiheen kaksi jälkeen, mikä on semmoinen positiivinen skenaario. Ja sitten on sitten, sitten myöhemmin olisi tämä vaihe kolme, puhutaan pivotaalivaiheesta tai tällaisesta ratkaisevasta niin isosta, isosta, tutkimuksesta, mikä kyllä, kyllä sitten niin pidemmällä aikavälillä vaaditaan, mutta se kaupallistaminen voi tapahtua vähän aikaisemminkin. No sitten on nämä kaksi muuta BEX-tutkimusta. Siellä on BEX-kombo, missä, missä beksiä yhdistetään tällaisiin toisen tyyppisiin syöpälääkkeisiin. Sen nyt pitäisi Alkaa ensi vuonna, mutta siinä on lienee rahoituksen kanssa vähän, vähän epäselvyyttä vielä, että se, se puoli on varmistamatta. Että siinä, mutta varmasti yhtiö haluaa sen kanssa päästä nopeasti liikkeelle. Ja se on tämmöinen ison potentiaalin tutkimus. Ja sitten, sitten kolmas on tämä matins tutkimus, missä Beksiä käytetään yksin yhdistämättä sitä muihin lääkkeisiin. Siinä on myös se on, seuraava vaihe on tämä, tämä niin sanottu pivotaalivaihe ja, ja, se on kallis tutkimus ja sen, sen aikataulu on nyt tällä hetkellä vähän, vähän epäselvä ja luultavasti vaatii tämmöisen jonkunnäköisen teollisen yhteistyön, että siinä, siinä, päästään sitten eteenpäin. Ja sitten on nämä kaksi muuta, muuta aihiota, että siellä, siellä on tämä traumakine, siitä nyt on, on, saatu uutta tietoa, että ensi vuonna pitäisi alkaa, alkaa sitten tutkimus, eli varone ei rahoita sitä ja se menee, menee sitten niin kuin tutkima lähtöisenä omia, omia reittejään ja polkuja, mihin, mihin Faronille sitten sillä tavalla pystyy vaikuttamaan. Ja sitten on tämä hematokain, joka, joka kanssa on nyt sitten tällä hetkellä vähän, vähän, auki, että kun paukut on siellä veksessä vahvasti, niin tuota, joudutaan odottelemaan vähän lisätietoa, sitten, että miten se, se, puoli menee eteenpäin. Mutta tällaisella tutkimuspaketilla on lyhyesti summattu. Yes. Tätä jo hieman sivusitkin, mutta avaisitko vielä vähän, että mikä on meidän näkemys tämän BEXin kaupallistamisen aikatauluista, erityisesti kaupallistamistrategiasta? No ky kyllä me niin tavallaan nyt sitten, sitten, tukeudutaan siihen, mitä Faron, Faron, kertoo, että tietysti semmoinen läpinäkyvyys siihen, siihen niin kuin muuten, muuten, on aika hankala, mutta aika, aikataulullisesti niin se tutkimus tosiaan, tuonne q 3 ensi vuonna, niin, niin, luultavasti saadaan sitten, sitten viimeistään jo niin merkittäviä uutisia. Faron uskoo, että, että, sen pohjalta sitä, sitä myyntilupaa voitaisiin hakea. Siinä on sitten oma, oma prosessinsa, mutta meidän ennusteissa on nyt 2026 vuodelle olisi sitten se, se kaupallistamisen aloittaminen pienessä mittakaavassa, koska se sitten perustuisi vasta tähän vaiheeseen kaksi. Ja, ja, sitten, sitten niin ennusteessa on isompaa myyntiä sitten pidemmällä tulevaisuudessa, kun se vaihe kolmosen myötä sitten, sitten niin kuin data kertyy ja luottamus siihen, siihen lääkkeen toimivuuteen edelleen lisääntyy. Yes. No puhutaan sitten hieman Faronin sijoitusprofiilista, niin millaisia riskejä ja sitten taas toisaalta arvoajoreita siihen sisältyy? No joo, me ollaan puhuttu tästä niin sanotusta binäärisestä riskistä tämän, tämän, Faronin kohdalla ja mikä pätee siis kaikkiin lääkekehitysyhtiöihin. Eli nyt sitten etukäteen me ei oikeastaan voida tietää, että onko se lääke tehokas. Nyt sanotaan, että Bexin tapauksessa ja, ja myös itse asiassa näiden kahden muun mun, mun aiheen kanssa, niin me tiedetään aika paljon niiden turvallisuudesta jo. Eli siinä, siinä on niin kuin luottamusta, että siellä ei ainakaan tämmöisiä niin kuin helposti esiin tulevia merkittäviä haittavaikutuksia ei ole näköpiirissä. Ja kun puhutaan nyt veksisistä syöpälääkkeestä, niin siellä voidaan sietääkin enemmän, koska tauti on vakava, niin voidaan sietää enemmän haittavaikutuksia. Eli, eli niin turvallisuuden puolesta oikeastaan nämä kaikki aiheet on aika hyvässä, hyvässä vaiheessa tai, tai sieltä, sieltä niin kuin tiedetään jo jonkun verran siitä. Tehon suhteen ei niinkään, että nyt voi käydä, käydä, sillä tavalla riskipuolella tulevaisuudessa, että osoittautuu, että ne lääkeaiheet ei ole tehokkaita, vaan riittävän tehokkaita verrattuna olemassa oleviin lääkkeisiin. Ja, ja silloin, silloin, se kehitys luultavasti lakkaa siihen ja se kaupallistaminen ei onnistu. Ja, ja, ja se on sitten tietää, tietää niin kuin pysyvää, pysyvää pääoman menetystä ja luultavasti isolla, isolla prosenteilla. Ja, ja sitten taas ja toinen puoli, että jos markkinoille pääseminen onnistuu, niin nämä markkinathan on todella, todella suuret puhutaan Beksen kohdalla kymmenestä miljardeista jo tällä hetkellä ja noin 16 prosentin kasvusta niin kuin pitkälle tulevaisuuteen. Että, et markkinat, on, markkinat on valtavan isot, että jos se lääke osoittautuu riittävän hyväksi, niin se näyttää, näyttää siinä tapauksessa erittäin lupaavalta. Niin just. No Varonin tuloshan on ollut koko yhtiön olemassaolon ajan tappiollinen, niin avaisitko hieman yhtiön taloudellista tilannetta ja mahdollisia rahoituslähteitä? No, Faron on oikeastaan rahoittanut, tosiaan nyt tällä hetkellä ei liikevaihtoa ole, eikä, eikä pari lähivuoteen nyt ole vielä, vielä odotettavissakaan. Ähm, Faron on rahoittanut toimintaa pääse suunnatuilla anneella, joita, joita on tullut jo ja tahtiin noin kaksi kertaa vuodessa suurin piirtein. Vähän, vähän vaihdellen, ja, ja tällä hetkellä rahoitus liittää tuonne q asti. Se viimeinen rahoituskierros tehtiin tässä ihan hiljattain. Ja vaikuttaa siltä, että sitä on ajoitettu sillä tavalla sitä rahoituskierrosta, että sitten nähtäisiin tämän kakkosvaiheen tuloksia, ehkä ensimmäisiä tuloksia siinä vaiheessa. Ja sitten, sitten, sen, jälkeen, sen jälkeen sitten mahdollisesti sitten uutta rahoitusta. Perusoletus lienee suunnattu anti taas sitten Q2. Siinä ei olisi mitä mitään yllättävää, mutta tietysti pidemmällä, pidemmällä tähtäimellä, niin Faron on kertonut, että he on käynyt, käynyt rahoitusneuvotteluja teollisten toimijoiden isompien lääkeyhtiöiden kanssa. Ja kyllähän se selvältä vaikuttaa, että jossain vaiheessa tällainen kaupallistamissopimus tarvitaan. Ensinnäkin ihan tämän, tämän, tutkimusohjelman rahoittamisen kannalta, että ne rahoitustarpeet on sen verran suuria, että oman pääoman ehtoisesti niiden rahoittaminen on, on haastavaa. Ähm. Eli, eli, sitä kautta voitaisiin ihan, ihan niin kuin painaa kaasua tämän, tämän tutkimusohjelman edistämisen kannalta, ja sitten on tietenkin ihan, ihan toiminnallisesti, että jos tämä kaupallistaminen onnistuu, niin kyllä Faronsit tarvitsee sen jakelukanavan, myyntimarkkinointikanavan, mitä heillä, he hei he niin itse rupea rakentamaan, vaan se sitten tulee, tulee kumppanin kautta, jolla nämä verkostot ja, ja myyntivoima on olemassa, niin niin tuota, ennen mitään myöhemmin tällaista, tällaista, odotetaan. Ja tietysti on, on odotettukin jo, että sellainen saattaa tulla vaikka tässä tällä välillä, kun puhutaan, mutta, mutta tota, katsotaan <laughs> sitten katsotaan, tota, uutiset, kun saadaan haastattelu pidettyä. Just. Ää, kolmantena, kolmantena rahoituslähteenä sitten, sitten on tosiaan nämä osakeannit, kaupallistamissopimus, sitten on velkarahoitus. Eh, Faron on jonkun verran sitä hyödyntänyt, hyödyntänyt tällaisen äh, puitesopimuksen myötä, se on edelleen, edelleen ihan mahdollinen rahoituskanava merkitykseltään vähäisempi kuin nämä kaksi ensimmäistä. Okay. No millainen tilanne toimialalla sitten on näiden kaupallistamissopimusten suhteen? Äh, sanotaan, että rahoitustilanne on aika taantumassa niin kuin, niin kuin muukin, muukin rahoitusmarkkina jossain, jossain määrin, mutta että kyllä nämä sitten nämä pörssin ulkopuoliset rahoituskanavat, niin kuin kaupallistamissopimukset ja, ja, ja yrityskaupat niin, ja pääomasijoittaminen, niin ne on kyllä niin kuin stabiilimpia, mutta että vähän, vähän haastava, haastava tilanne siellä on historiaa verrattuna ja sama, sama tilanne kuin muutenkin markkinoille, että korkojen nousu ja, ja kustannusten nousua vaikuttaa, siellä on jo vähän, vähän jäykistänyt sitä rahoituspuolta. Eli ei optimaalinen, mutta kyllä siellä sopimuksia jatkuvasti tehdään ja rahakkaitakin sellaisia. Okei. Okay. No avaisitko vielä hieman loppuun meidän ennusteita ja näkymiä tällä hetkellä? No joo, tämä ehkä ennuste, ennusteista yleisesti voi sanoa, että me käytetään tällaista riskikorjattua ennustemallia, eli me, me huomioidaan meidän liikevaihtoennusteissa tämä tutkimuksen onnistumisen todennäköisyys. Eli, eli me ei niinku tavallaan mallinneta sitä positiivisinta skenaariota, vaan me, me tota, kerrotaan se sillä, sillä tutkimuksen onnistumisen todennäköisyydellä ja sitä kautta saadaan saadaan sitten niinku tutkimuskohtaisesti nämä, nämä liikevaihtoennusteet ja sitten siellä on eri kussakin tutkimuksessa on ne tietyt syöpätyypit, niin ni, niitä sitten mallinnetaan niiden niiden potilasmääriä ja liikevaihtoa ja sitä, sitä kautta sitten saadaan saadaan meidän, meidän niin liikevaihtoennusteet. Siellä tosiaan niin pikkusen, pikkusen, ruvetaan näkemään 2026 vuonna sitten Bexmabin myötä, myötä liikevaihtoa ja sitten tulevina vuosina sitten täältä Bexcombo ja Matins tutkimuksista ja edelleen sitten vuosikymmenen lopulla sitten näistä kahdesta, kahdesta muudesta muusta lääkeaiheosta, eli, eli, ennusteet perustuu nyt lähitulevaisuudessa hyvin pitkälti tähän Bexmabiin, ja, ja sitten pidemmällä aikavälillä sitten tulee, tulee näitä niin muita, muita tutkimuksia ja käyttöaiheita mukaan. Eli toisin sanoen lähivuodet on tappiollisia selvästi, selvästi ja kassa, kassavirrat sitten rupeaa, rupeaa niin muutaman vuoden päästä kääntymään, kääntymään sitten, ja vuosikymmenen lopulla sitten oltaisiin oltaisi jo niin kuin reilusti voitollisia tällaisella ennustalla. Jes, no mitä sitten suositus tällä hetkellä? No, suosituksen puolesta pysyttiin lisäpuolella. Meidän tavoitehinta laski hieman ja siellä on tietysti ennusteissa erinäköisiä muutoksia, mitkä sitten vaikuttaa osa, osa nostavasti, osa laskevasti. Ja, ja niitä on sitten laajassa raportissa tarkemmin käyty läpi, mutta tämä iso, iso niin kuin syy, mikä sitten johti tähän pieneen tavoitehinnan lasku, oli nämä bex kombo äh, ja Matin tutkimuksen siirtyminen ajallisesti eteenpäin. Me luulemme, että yhtiöllä on niin kuin tässä tilanteessa, he ei ole saanut rahoitusta näille tutkimuksille ja niiden ajoittaminen on vähän viivästynyt, niin sitä myötä sitten meidän DCF-mallissa kassavirrat siirtyy, siirtyy eteenpäin ja sitten tota, nyky, kassavirtojen nykyarvo hieman laskee ja tällä, tällä mekaniikalla. Okei, okay. kiitos Antti paljon haastattelusta. Kiitoksia. Ja kiitos teille Interes TVn katsojat. Muistakaa pistää kanava tilaukseen ja videolle peukut pystyyn. Ja tosiaan Faronin tuorella on ihan vapaasti luettavissa Interesin sivuilla. Me nähdään taas uusilla videoilla. Ei muuta kuin lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.